Täällä, missä seisot juuri nyt, ihmiset ovat eläneet, viljelleet peltoja ja tehneet muita toimituksia jo yli 3500 vuotta. Takanasi toisella puolella tietä oleva pelto on samalta aikakaudelta, toisen vuosituhannen alkupuolelta ennen ajanlaskumme alkua. Pellolla oleva kukkula on maanalainen hautausmaa, Surnumäe, Kuolemanmäki. Kukkulaa käytettiin hautausmaana myös myöhemmin, kun haudattiin ruton uhreja vuosina 1710–1711. Täältä on löydetty myös monta pyhää kiveä, mikä on todiste muinaisesta asuinpaikasta. Söörun uhrilähde sijaitsee entisen Kubajan maatilan niityllä. Kerrotaan, että lähteen vesi käytettiin silmien hoidossa. Jos on silmävaivoja, lähteen vesi kannattaa kokeilla tänä päivänäkin. Ennen vanhaan Vanamöisän kartano ja kylä kutsuttiin nimellä Kerkuta, joka mainittiin ensimmäisen kerran vuonna 1241 Tanskan väestökirjassa Suuri Viro-luettelossa. Kerkutan kylän nimeä käytettiin myös 1900-luvun lopulla, mutta kartano tuli tunnetuksi vuonna 1556 nimellään Vanamöisä, vanha kartano, kun sen 3 taloa ja peltoa mainittiin osana Sakun kartanoa. Vanamöisästä tuli itsenäinen kartano 1700-luvun lopussa. Kartanon viimeinen päärakennus rakennettiin noin vuonna 1760. Vanamöisän maat ovat olleet monen maanomistajan omistuksessa, jotka itse harvoina asuivat täällä. Täällä kartanon päivittäinen hallinta annettiin yleensä vuokralaisille ja taloudenhoitajille. Lähimenneisyydessä kartanon päärakennus on toiminut kolhoosin toimistona ja työntekijöiden asuntoina. Rakennus romahti lopullisesti vuonna 1970 ja tänään sen sijainti on tuskin havaittavissa umpeentuneesta metsästä. Söörun uhrilähteen läheltä metsästä on löydetty 3 kartanon ristikivi, joka on ollut kaikkien oletuksien mukaan merkki Vanamöisän, Harkun ja Lehmajan yhteiselle rajan kulmalle. Suuri Pohjansodan, nälänhädän ja ruton jälkeen vuonna 1712 olivat Vanamöisän kylän talot jääneet lähes tyhjiksi. 16 tilasta oli vain 2 jäljellä. Elonjääneitä oli 115 ihmisestä ainoastaan 4, niiden joukossa Kleison maantilan isäntä Mart. Vanamöisän vanhimmat tunnetut suvut, Kleijus ja Menkov, ovat Martin ja hänen vaimonsa Annen jälkeläisiä. Avioliittojen kautta on perimyslinjaan liittynyt lähes kaikki paikalliset niin sanotut alkuperäisperheet. Tällä hetkellä asuu Vanamöisässä, Virossa ja muualla maailmassa Kleison Martin jälkeläisten 12–14 sukupolvea. Vuonna 1872 Tallinna-Paldiski rautatielinjan toisella toimintavuonna rakennettiin Vanamöisän kylän ja Sauen kartanon peltojen väliin pysäkki nimeltä Friedrichshofin laituri. Tämä tapahtuma antoi suuren sysäyksen paikkakunnan kehitykseen. Vuonna 1912 kunta pyysi nimeämään laituria Sauen puoliasemaksi. Saman aikaan pystytettiin myös rautatieaseman rakennus. 1920-luvulla rautatieaseman, Vanamöisän ja Sauen maatilojen lähiympäristöön oli noussut puutarhalähiö. 1950-luvulla asemalla oli paikkakunnan ainoa puhelinlaite. Sauen ja Vanamöisän asukkaat saivat käyttää laitetta ainoastaan hätätilanteessa. Vanamöisän aarrelöytö, 2 pataa hopearahan ja oserinkien kerää, löydettiin vuonna 1913 Mikun maatilalta radioaseman rakentamisen yhteydessä. Ne olivat arabian dirhamia 9–10 vuosisadalta. Näistä yhden kolikon paino on 3 grammaa. 915 hopearahan lisäksi 7 hopeista korua päätyi Ermitaasimuseon Pietariin. Pitkään se oli suurin virolainen aarrelöytö. Padat sisälsivät yhteensä 10 kiloa hopeaa. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen radioasema tai kansallisnimellä tunnettu Valkoinen talo seisoi tyhjänä. Koska lasten koulumatka oli liian pitkä, paikallisten maatilojen isännät perustivat koulun Valkoiseen taloon. Vuonna 1921 aloitti yksityinen koulu ja vuonna 1923 kansallinen Sauen peruskoulu. Koulupiiriin kuuluivat asutukset 3 kilometrin säteellä koulusta. Koulun opetusta pidettiin Valkoisessa talossa vuoteen 1974 asti, minkä jälkeen paikalliset lapset kävivät koulua Keilassa ja Tallinnassa. Vuonna 2001 Vanamöisän asukas Raivo Viidu antoi 1 kruunun edestä palan maata nuotiopaikaksi. 5 vuotta myöhemmin aktiiviset kyläläiset alkoivat vakavasti kehittää tulevaa ulkoilmakeskustaan.
Haettiin rahoitusta hankkeeseen ja kunnan hallitukselta saatiin myös apua. Askel askeleelta kylän nuotiopaikka muuttui Vanamöisen ulkoilmakeskukseksi. Siihen kuuluu tilava laululava, grillikatos, lasten leikkipaikka, koripallokenttä, keinu ja iso hirsimökki. Talvisin on myös luistinrata, hiihtolatu ja pulkkamäki. Joka vuosi elokuussa ulkoilmakeskuksessa järjestetään Vanamöisä käsityömessut. Vuonna 2003 alkunsa saanut messut on tänä päivänä suurin käsityömessu Virossa. Vuosittain paikalle tulee yli 500 kauppiasta ja noin 15 000 kävijää ympäri Viroa. Messun aikana järjestetään myös monipuolisen ohjelman ohella kesän loppujuhla. Talvella keskuksesta tulee todellinen joulumaa, joulupukin ja tonttujen kerran. Ulkoilmakeskuksen vieressä sijaitsee karavaanarialue 80 asuntovaunulle. Yöpyminen on myös mahdollista teltoissa ja mökeissä.